Me ollaan tavattu Rovaniemellä vuonna 1992 Invalidiliiton Pohjois-Suomen nuorten tapaamisessa. Ensin ystävystyttiin, mutta sen jälkeen oli pari vuotta taukoa. Sitten mä muutin Ouluun opiskelemaan ja Jaanan naapuri oli siellä samassa paikassa opiskelemassa. Kiitos hänelle, että me tavattiin sitten uudestaan. Minä muutin ensin Jaanan yksiöön ja sitten asuttiinkin palvelutalossa aika kauan. Siellä ei hirveästi tuo yksityisyys kyllä toteutunut. Kaikki asukkaat tiesi kaikkien asiat. Mutta jossain vaiheessa me sitten saatiin kaksio sieltä ja lisätila kyllä helpotti parisuhdetta, mutta sitä uteliaisuuden kulttuuria se ei helpottanut. Ajatus muuttamisesta syntyy pitkän pohdinnan tuloksena. Ensimmäinen asia oli pehmitellä molempien vanhemmat asian suhteen, kun he olivat sitä mieltä, että ettehän te muualla pärjää. Meillä äiti etenkin oli sitä mieltä, että tarvitsen apua 24/7. Itse en ollut tyytyväinen palvelutalon elämään, joten aloin puhumaan sosiaalityöntekijälle muuttamisesta. Sosiaalityöntekijä tuli meille kartoittamaan meidän tilannetta ja sanoi heti kahvipöydässä, että puoltaa asiaa. Ja sehän herätti sitten fiiliksen, että jes, vihdoinkin tämä toteutuu. Tuli sellainen tunne, että nyt se on vihdoinkin mahdollista. Saatiin vihreitä valoa ja sitten alettiin etsiä kämppää. Ja meille yhtenä kriteerinä asuntoa etsiessä oli oma sauna. Ja mä en meinannut ensimmäisenä hetkinä, kun muutettiin tähän asuntoon, niin päästä saunaan mitenkään. Mutta sitten mieheni tajus ottaa suihkutuolista kelausvanteet pois, niin ihan hyvin sen jälkeen sitten mahduin. Myös ensimmäinen aamu on jäänyt elävästi mieleen ja se rauha, mikä oli. Eikä tarvinnut ajatella, että kuka tuosta ovesta tulee hössöttämään milloinkin. Ja se rauha on jäänyt meille vieläkin.